Me lähdettiin finaaleihin Lintsiin vastaan, eli tää on Linz Black Wings. Joten finaaleissa ollaan heitä vastaan. Tapparas riistää kiekon. Siellä hyvä syöttö. Linz saa sen. Hieno. Nyt pääsee hienosti. Ja tässä ottelussa ei anneta armoa. Laukaus ei mene sisään. Tuo oli tiukka. Ei saa olla syöttöä. Siellä tulee taistelua kiekosta tuossa kohtaa. Lämäri ei mene. Linz pitää kiekkoa hallussa ja tulee taas taistelu kiekosta tuohon noin. Hienoja harhautuksia, mutta nollissa pysytään edelleen. Nyt olisi paikka. Ja se on! Votinov pistää 1-0 Lintsiä vastaan. Hieno maali. Pelataan finaaleissa Lintsissä, Itävallaissa. Ja Linz jää tappiolle. Ja se on häkiksi. Se menee häkkiin se veto. Kunnolla. Ja veto meni sisään, mutta ehti. Aika mennään. Tämä peli olisi nyt 2-0, jos ei aikaa olisi mennyt. Tappara hakee kiekkoa. Ja 2-0 Kauppi. Ja sitten se tulee se 2-0 maali. Siinä ruminoidaan kiekosta tuossa noin. Linz saa sen, mutta sieltä tulee laukaus ja se menee sisään. Ei maa mitään. Kolme nolla maalia hakee, mutta Akuebekku torjuu. Kokeile lämäriä. Se lentää sieltä makesta, mutta sitten hän saa halluunsa. Lämäri. Veto lähtee. Ja sieltä Valtteri Salonen pistää 3-0 tämän pelin. Hieno maali. Ei tuota voi helpolla torjua. Kauppa kilahtaa 4-0 tilannetta. ,5 sekuntia Akuebekku saa sen. Tappara häviää aloituksen. Ja sieltä viimeiselle erälle 3-0 Tapparalla. Hakee lämärillä. Ei saa sitä sisään. Ja mikä maali Bergiltä. Hienosti syötetään. Bergille lämäri lähtee siitä. Kattokaa. Hieno syöttö ja rystyllä mennään sisään. 4-0. Kyllä Linz tämän häviää, ei he voivat. Se olisi ihme, jos he nousevat tästä tilanteesta. Hakee vanhanaikaista, mutta Akuebekku torjuu. Kiekko pistetään päätyyn. Hakee vanhanaikaista. Ei ihan onnistu. Melkein se menee siitä. Ei pysty pitämään. Mikä paikka on, mutta yrittää syöttää, mutta syöttö menee hyvä. Ja maali! Norjalainen Laftun pistelee.
Peli 5-0. Ei maa mitä Lintsi. Ja voitto! Tampereen Tappara ottaa 3 ensimmäisestä ottelusta voiton. Muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava. Se on moro.